Terve kaikille, Sensei täällä. Ja siis ekan videon parissa. Ja mä aloitin juuri äsken tekemään YouTube-videon. Ja tää videohan on Minecraft Let's Play. Ja ei kun vaan aloitetaan tämä. Miten tätä oikein voitaisiin sanoa? Mä oon Sensei ja tää tulee olemaan ehkä enimmäkseen pelaamista. Ja mä tulen ehkä pelaamaan muutakin kuin Minecraftia. Ja me tullaan ihan varmasti muuten myös näkemään kavereitakin matkan varrella. Eli siis joitain kavereitakin pääsee kyllä pelaamaan. Okei. Ja tehdään tuosta vaikka kivimiakka. Eli tässä tulee olemaan esimerkiksi, kuten esimerkiksi Fortnite ja vaikka Palworld. Uusi! Tai voiko sanoa noita enää uusiksi? Mutta mä tahdon tohten. Mä tahdon koiran. Haluan koiran! Koira. Duke. Hei Duke. Duke. Miksi? Mun eka base tulee olemaan kyllä maan alla. Ja älkää välittäkää muuta mun ääntä. Mutta jos tahdon tehdä maan alaisen basin, tiedätkö joku täydellinen spotti. Ja pahoittelen näistä änkytyksistä. Tää voisi kyllä olla ihan kiva paikka rakentaa base, mutta tää on ehkä ihan liian keskellä. Mä voisin ehkä yrittää etsiä mulle ruokaa, kylän ja rautaa. Maiskaa siitä lehmät. Saatana. Mä en halua mun... Mitä? Painoin vaan. Mä oon jumissa! Oi ei, mä muuten kuulin skeletonin. Mikä saakeli? Mikä vittu? Olo tuo oli. Au. Joo, mä en ole vielä valmis.
Ja mä en malta odottaa, miten tää meidän seikkailu tulee jatkumaan. Vaikka mä tiedän kaiken Minecraftia, te saatte kertoa mulle vinkkejä. Jos vaikka mä en edes tiennyt niitä. Hei, sänky! Meillä on sänky. Skip. Onks tää blacksmith? Nope. Mun päiväsi kyllä vielä koittaa. Vaikka itse asiassa. Onks tää virhe? Mutta kuitenkin mistä tee rautaa. Äkkiä nää pois, koska mun puut. Oh juma, torni. Liikaa portaita. No leipää, mutta muuten ihan paskaluutti. Alkaa Suomi-tuben. Mr. Emerald Glitsi. Äkkiä. Onneksi nää kyläläheläiset ottivat mun hoivaansa. Ja mene sinä muualle. Tuolta unia. Okei. Viittiä. Mä katson, että tässä olisi ollut kyllä pinkki lammas. Tai ollutkaan. Bro, come on! Ei oikeesti siis. Oh, jumalat ovat pelastaneet mut. No nyt mulla on ainakin ihan aluksi ruokaa. Mutta jos mä en oo, mutta mä voin olla ehkä väärässäkin. Mutta kylien lähellä on aina desert-temppeli. Onks tää blacksmith? No ei mikään ole mikään blacksmith. Oh. Mehän ei välitä toisen töistä, vaan me viedään kaikki. Koska tämä on ryöstö. Pameli. Leveliä. Oi, tuolle tuo Roinet-portaali. Uskallanko mä mennä sinne?
Ehkä mä voisin yrittää. Kirjoittakaa myös muuten kommentista, jos te tahdotte shortteja. Mutta näin ihan alkuun. Mä en tuu tekemään shortteja. Niveliaken Rose. Ei Shipwreck. Tähän on kyllä hyvä aloitus. Voi kun tätä löytyy oikein timantteja. Jos tätä löytyy, niin mä kestin. Teen mitä. En tiedä. Armoria. Nääkin on hyvin tärkeitä. Ui! Ylös! Ei. Sitten mennään.